Sisäpohja lauta. Ulkoavulla käänne. Ulko-ohjalla ulkopohja. Lauta. Lauta. Vähän hyytyy. Taas laukka eteen. Taas sitä puomia ulkoavulla käänte. Nyt tökis sisäkannuksen. Sisäkannus. Noin, että se säilyttää sen lauta. Ihan oikein. Ja sisäkannus vaikka ulkoavulla käänte. Lauta. Kohta lisää. Ai mä luulin, että se mennä kerran vaan. Ei, tehdään muuta. Samalta vähän enemmän kerran. Hyvä niin. Tää oli vähän malttama. Se on hyvä, että sä oot niinku Mä haluan syttää tätä innaria. Niin. Muutaman kerran siellä saa. Niin, että se laukka. Siinäkin tuli vähän yksi estaa. Eteenpäin. Päästävää ja eteenpäin. Otta se niin, että se liikkuu. Noin. Liikkuu. Noin. Ja liikkuu koko ajan. Ajattelet eteenpäin. Se pitää liikkua eteenpäin. Eikä niin, että jokainen tulee tulistamaan. Se pitää itsestään liikkua. Se pommin jälkeen vielä 2 kertaa.